pois! Äiti, minä kuolen! Voi ei! Tytäreni on kuollut! Oh! Ei kuollut! Haudankaivajapaikalle! Oh! Hän täytyy viedä hautaan. Ei lisää. Puolet on aivan liian vanhanaikaista. Vähän nykyaikaisempaa. Mutsi hei, mä delaan. Liikka potkas tyhjää! Täytyy kutsua tohtoriin. Kuka itse vaan? Tohtoriin. Oh! Kimma delas! Täytyy kutsua haudankaivaja. Tän ei delas. Ajaa, Kimma näkee delaan. No, sepä hätäs töitä. Mennään. Kaupustyö ihan vielä. Ei, minä kuolen. Ai no, se pitää. No mennään. Viedä se hautaan. Kuten näkyy. Ja minä olen vanha mummo. Joo, ja mä oon Jarron neiti. No uskotaan. niin, ja sit mä oon semmonen vähän nuorempi lapsi. Mä oon koira. Mä oon kans lenkkeilijä. Mä oon kiskanmyyjä. Ja tarinan nimi on Purkka. Kyllä. Purkka. Ja tää on tässä sit niinku kiska. Ja toi on peikki. Voi että kun mulla on karkien nälkä. Tekis hirveesti mieli ostaa jotain tosiaan kiskakin. Jes, mulla on markka taskussa. Hei, saaks tää mitään markalla? Kyllä, tässä olisi purkka, jos kelpaa. Okei. Hei, ihanaa. Hei, vitsi, tää on kamalan makuista. No niin, kiva. Ei se mun karkkini päästä tästä pimeätöstä. Kamala, tänne heitetään lehtiä. Oi, kuinka kaunis leninki, minun on pakko saada tuo. Mie menen nostamaan. No, mikäs tässä nyt on? No. Porukomi! Mitäkään iljettävää, minun pokoni menot rikki! Hei! Purkka. Mä tätä posti penkillä, kun se akka tulee aina niin istuu täällä sunnuntaisin. Voi, kun nämä luuttaa sun leistaan, että täytyy istua tuohon penkille. Onpas mukavaa. Voi ei! Kaavat menevät juuri kiinni. Täytyy lähteä. No, mikäs tässä on? Veny, mutta ei lähde kuitenkaan. No! Mikä ihme tässä voi olla? Porukumia! Silloin kun minä olin nuori, ei porukumia jätetty tänne. Se oli sitä aikaa. Syytetyltä kysytään, ne nousee ylös. 2 tai 3 laukka syytetty pääkonna, kans ylös, vaikka vähän harmittaa. Joo, kaikki ylös. Ja sitten puheenjohtaja kysyy, että oletteko vaikka nyt sitten Maukka B. Kyllä, sitten kysyy, että mikä on ammattinne, onko teillä lapsia, onko teillä huollettavia ja aloitte, ja oletteko olleet poliisitutkinnassa, oletteko tutustuneet poliisitutkinnan pöytäkirjaan, kyllä. Ja siinä vaiheessa tietysti sitten ne asianajajat kanssa käyttää puheenvuoroa. Usein se syytetty välttämättä niin ei lausu yhtään mitään, että asianajaja sanoo, että oot vaan hiljaa, koska asianajaja saa palkkansa siitä, että se puolustaa sitä syytettyä. Niin kuin olette niistä jenkkisarjoista nähnyt, niin siellä käydään jotain mahtavia puheenvuoroja väittelyitä. Eli syytetty voidaan hyvin vähän kysyä. Syytetty on vain nöyrästi ja kiltisti. Eli silloin tämä Juha, joka nyt sitten oli asianajaja, niin sanoi, että kyllä, niin täällä on syytetty Maukka paikalla plus avustajana on asianajaja Juha Stramberg. Ja sitten kaikki, kun tämä porukka on käyty läpi, niin sitten ne saa istua. Ja sitten puheenjohtaja aloittaa tämän jutun käsittelyn ja
Kaikki on yleensä tutustunut niihin poliisitutkintapöytäkirjoihin, että niitä ei ruveta enää lukemaan siinä käsittelyssä, koska se venyisi hirveän pitkään. Joskus kyllä luetaan, mutta yleensä ei. Sitten puheenjohtaja sanoo, että tätä varten täällä ollaan. Nyt on kysymyksessä henkirikos ja omaisuusrikos. Ja antaa puheenvuoron syyttäjälle. Ja syyttäjä lukee syytteen. Ja tässä on nyt 2 tai 3 syytettä. Mistä te syytittekään? Tuosta törkeästä pahoinpitelystä, ryöstöstä ja näistä. Joo. Ja te vaaditte rangaistusta näille syytetyille just näistä. Te pompaatte ylös, ei nyt tarvitse, mutta sitten esitätte sen vaatimuksen. Puheenjohtaja merkitsee sen ylös, aputuomari yleensä kirjoittaa ja lautamiehet kuuntelee viisaana ja kokeneena. Sitten kun syyttäjä on esittänyt syytteen, eli vaatii rangaistusta näiden näpistyksestä ja törkeästä pahoinpitelystä niin sitten sitä omaisuutta vaaditaan takaisin. Rikoksen teko ei oikeudenkäynnissä, niin mitä se voisi olla? No, eli sä oot nyt kysynyt ne henkilötiedot sitten nyt kun sä kysyt sit viimeiseksi, että kun sä oot selvittänyt, että tämä on herra E, niin että teitä on tarkoitus kuulla tässä jutussa näpistyksen ja pahoinpitelyn osalta todistajana. Ja kun olet kysynyt, että kuulutteko kirkkoon, kuuluuko kirkkoon? Joo. Niin sitten puheenjohtaja sanoi, että saatte vannoa todistajan vallan siinä vaiheessa. kaikki valtian ja kaikki tietävän Jumalan totta. Kaikki valtian ja kaikki tietävän Jumalan totta. Että minä todistan ja kerron kaiken totuuden. Tässä asiassa siitä mitään salaamatta. Tai siihen mitään lisäämättä. Tai tästä muuttamatta. Noin, se menee. Ja sitten puheenjohtaja vielä muistuttaa, että muistakaa valan merkitys. Muistakaa valan merkitys. Ja puhukaa ehdottomasti totta. No sitten todistaja yleensä istuu ja todistaja menee omaan pulpettiinsa. Ja sen jälkeen sitten se riippuu vähän tilanteesta, kuka haluaa kuulla. Näitä valoja ja dosentti tulee tähän puheenjohtajan ja sitten puheenjohtaja taas kysyy, että kuka te olette suurin piirtein, ei näin, mutta olette dosentti ja hän vastaa kyllä ja missä toimitte ja tunnetteko tämän tapauksen, mitä täällä käsitellään. Kai sä tunnet sen, tiedät sen ja teitä kuullaan asiantuntijana ja menkää istumaan ja sä voit johdatella tunnin. Joo. Ja nyt voitte kysyä täältä lääkäristä siitä syvästä tajuttomuudesta, että hänkin on tässä oikeudenkäynnissä. Eli haluatko syyttäjä vaikka kysyä nyt täältä lääkäriltä jotakin tästä ruumiinvammasta? Se syyttää tuonne laastarin hommat tää juttu, että ei laitettu vaan laastaria tuonne kulmakarvan päälle. Kuinka vakavasta vammasta on kyse? No vakavasta. Tuli aivotärähdys sitten jatkossa tulevaisuudessa nämä muistimenetykset ja työkyvyttömyydet, niin ne yleistyy. Haluaisiko syyttäjä B kysyä jotain? Te yhdessä pohditte, joo. No entäs puheenjohtaja, haluaako kysyä jotakin? Ennuste on aika murheellinen kyllä tästä tapauksesta on innolla. Niin. Onko mitään mahdollisuuksia, että terveyskorvauksia on täysin normaalisesti? Ei. No joo. Mitä teette? No ei me nyt tajuttu, että se niin käy. Nyt asianajaja ja puolustusasianajaja on siellä käsityksessä. Puheenjohtaja antaa sitten puheenvuoron. No niin, puheenvuoron asianajaja saa. Syytetyllä ei ollut tarkoitusta vahingoittaa uhria näin pahasti. Ne oli tarkoitus vain No nyt, ketäs me nyt kuultais? Meillä oli todistajia vielä, niin kynsien altakin katsotaan, että löytyykö siellä. Opiskelija todistajan sisään.
niin, nyt puheenjohtaja osaa ihan jotain systeemi, mitä tapahtuu. No niin, siis kuulitteko eilisistä aikana, että Kuka olette, eiks niin? oletteko Todista ja Mattila? Kyllä olen. Minkä ikäinen? 21. Kuulitteko kirkkaan? Ikävä kyllä. No niin, valitteko tämän todistajan vaan? Kyllä. Niin, toistakaa. Hei. No niin, minä, opiskelija Mattila, lupaan ja vannan. Minä, opiskelija Mattila, lupaan ja vannan. Kaikki valtion ja kaikki tietävän Jumalan kautta. Kaikki valtiaan ja kaikki tietävän Jumalan kautta. Että minä todistan Että minä todistan, ja kerron kaiken totuuden että kerron kaiken totuuden. tässä asiassa siitä mitään salaamatta Tässä asiassa mitään siitä salaamatta tai siihen mitään lisäämättä tai siihen mitään lisäämättä taikka sitä muuttamatta. tai sitä muuttamatta. Mitäs se puheenjohtaja Terkkusi muistuttaa? Niin, että Muistakaa se vallan merkitys. muistakaa vallan merkitys. Puhukaa ehdottomasti. No niin, nyt meillä onkin aika jännä syytetyt. Sanoit jo, että tämä asianomistaja veti ja raastoheitä ja että se kävi suurin piirtein, että he oli ihan pulmus ja asianomistaja hyökkäsi päälle ja suurin piirtein sekin vaihtui se kukkaro ihan. Silloin siellä kaupan nurkalla. No, aloitetaan alusta. Istuin kaupan edessä penkillä ja luin lehteä. Kunnes näin neljä nuorta tuli kysymään tai vaatimaan noin 12-vuotiaalta tytöltä rahakukkaroa. Kunnes hän kieltäytyi ja syytetyt alkoivat lyömään häntä ja hän löi takaisin ja sitten yksi syytetyistä tönäisi hänet ja hän kaatui pyörän kanssa katukiveykseen. Kuka tämä kaataja oli? Mankka. Usein just todistajalta kysytään, että kun tunteeko todistaja nämä syytetyt ja tämän asianomistajan, niin ei hän tunnistaa ne ihmiset. Sä tunnistit, niin kuin sä kerroit. No sitten puheenjohtaja ja yrittänyt näiden nuorten taustat, kotiolosuhteet, koulun, kaveripiirin ja tulevaisuuden suunnitelmat. Onko tämmöisiä hailahduksia? Eli nyt lastenvalveilussa tänne oikeuden eteen ja sulta kysytään nyt, että tunnetteko nämä nuoret ja mitä sä kysyisit puheenjohtaja? Sä varmaan voit istua, joo.